alhaalla, missä kaikki, missä. Ei kaikki. Joo, mulla on teille asia. Voitteko auttaa? Mun pitää olla sitä kissaa kuuluisampi. Miten ihmeessä? Sillä on joku 53 peukkuu ja mulla on maksi 17 peukkuu. Kirsti, mä haluan peukkua. Voitteko antaa? Mun pitää voittaa sitä kissaa. Tai muuten se bla bla. Mutta onko teillä kahvia? Mä tarvitsen Kirsti kahvia. Tulee jeno. Alkaa valittako siitä kissasta. Mä voinko täällä tanssia? La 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 la. Bye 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 la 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 la. Joo, hätätilanne. Voitteko Kirsti laittaa peukkuu mulle? Tai sitten niinku vähän siellä tätä videoa niinku tykätä tai niin. Tai niinku vähän sen tykätä tai vähän sen niin ja niin. Kirsti, mun pitää voittaa sitä kissaa. Mä tansin, heippa.